sijoittaessa ilmoittautumassa tuohon Lisan Roulette-kisaan. Ja siinä kohtaa on sitten 15 minuuttia myöskin soitella tänne päin, jotta päästään roulettia pyörittämään. Lumikaauksesta voitaisiin hetken kuluttua puhua, ja siitä kuinka siihen liittyy poliisi. Mutta otetaan niin kuin sanottu, että Jennifer Lopez, Jimmy from the block, tämä Radio Aallon. Iltapäivää. This year, everybody mad at the rocks that I wear. I know where I'm going and I know where I'm from. You hear locks in the air. Yeah, we at the airport out. These locks from the blocks where everybody air forced out. With a new white team. Here's nice. Make the money, get the rich, bring it home with us. Best thing to do is stay low. Lots of J-Lo's, they act like they